Hyvä. Aloitetaan ensimmäinen osuus lehdistötilaisuudesta ottelusta Kouvo-Tampereen Pyrintö. Ottelu päättyi tänään Pyrinnön 87-94 voittoon. Paikalla pelaajista Lassi Kilpinen ja päävalmentaja Miikka Sopanen. Aloitetaan pelaajista Lassi. Tänään ei ehkä parasta Pyrintöä, mutta voitto silti mukaan. Miten sun kommentti? Joo, aika nihkeä peli. Kouvot oli tosi aggressiivinen ja jouduttiin taistelemaan koko 40 minuuttia. Ei päästä kyllä missään vaiheessa helpolla, että kaikki kunnia Kouvoille siitä, mutta voitto lopulta niin täytyy olla sillä tyytyväinen kumminkin. No mitä oma peli tänään tuntui kulkevan, mistä tällainen ilotulitus tänään manskarille? En osaa sanoa. Sattuu putoa heti ensimmäinen kori, niin siitä sitten hyvällä mielellä eteenpäin. Jes, kiitos Lassi. Kiitos. Sitten päävalmentaja Miikka Sopanen, sanoitkin tuossa jo TV-haastossa, että ei tänään parasta Pyrintöä, mutta voitto kuitenkin mukaan. Miten sun kommentti? Joo. Me tultiin peliin ihan hyvin. Ei ollut asennevammaa, ei ollut valmistautuminen huono. Me oltiin ihan hereillä, kun peli lähti käyntiin. Mutta ei keskittymisen jänne ihan riittänyt, että se olisi kestänyt koko peliä. Ihan varsinkaan ihan joka pelaajalla. Et siinä tuli sitten semmoisia niinku vuoristoratahetkiä vähän sen takia. Välillä oltiin oikein hyviä ja tehtiin just kivasti sitä, mitä me halutaan tehdä. Ja sitten välillä oltiin vähän, että mitä me oikeastaan tehdään tässä. Mutta kokonaisuutena, niin olen tyytyväinen siihen, että otimme vierasvoiton. Silloinkin on kiva voittaa, kun ei nyt ole ihan paras mahdollinen esitys. Ja se 7 pinna oli varmaan juuri tänään näiden kahden joukkueen tasoero. Ei yhtään enempää eikä yhtään vähän. No mitä päävalmentajan silmin siellä nyt tosiaan Lassi? Tänään hieno peli, samoin Panu Peltokangas. Pirteä esitys ja myös Valtteri Leppäset varsinkin ekapuolella niin oli pirteitä menoa. Miten sä näet nyt nämä ei ehkä niin tyypilliset onnistujat tänään? Ei yllätä mua. Et mä näen joka päivä harjoituksissa sen valmiuden ja työn ja tason, missä nämä kaverit on. Ja vähän meidän leimallistahan on se, että meillä on paljon korintekijöitä. Tänään saatiin kuusi miestä kaksinumeroisille ja meillä niinku ratkaisuja löytyy. Ei kaikki välttämättä aina ihan jo samana päivänä, mutta meillä ei ole yhtään sellaista kaveria, joka ei pysty pistää palloa koriin, kun paikkaa tulee. Kivasti myös löytyi luottoa näille niin sanotusti vaihtopenkiltä yleensä tuleville skoraajille, että kun ne oli vapaa, niin myös annettiin sitä palloa. Hyvä. Lehdistön edustuksella kysymyksiä ei ole, joten vapautetaan Miikkakin. Kiitos Miikka ja onnittelut voitosta. Kiitos.